Hei vaan kaikille ja tervetuloa Sekiron analyyttisen Let's Playn 11 jakson pariin. Jäätiin Sempoa temppelille ja kävin tässä jaksojen välissä hakemassa meille vihdoin sen anti-air deathblow skillin. Voidaan kokeilla sitä niihin hyrränä pyöriviin äijiin ja sitten kävin tosiaan Black Hat Butcherilta ostaa se. Ja sillä oli myös myynnissä semmonen näyttää Yashari kun sokeri, josta mä puhuin viime jaksossa, että meillä ei sitten vielä ole, mutta mä kävin hakemaan sen, koska se kertoo mielenkiintoista tarinaa mun mielestä tosta Sempoosta, toisen kuvaus, missä puhutaan siitä, että Yashari kun stanssi tai se karkin käyttäminen oli Sempoolla itsellään kiellettyä, mutta kuitenkin möi sitä sitten tai antoi niitä sitten vastineeksi siitä, että saivat sitten lahjoituksia siihen niiden omaan tutkimukseen, eli karkki, jota ne itsekään suostu käyttämään, niin muille kyllä voi pistää jakoon. Ja sinällään ihan ymmärrettävä, koska Yashari kun karkin, se mitä se, miten se toimii, on se, että se puolittaa väliaikaisesti sun HP, mutta sit sä saat siitä huomattavasti enemmän sitten attack poweria, mikä käy ihan järkeen, ettei ehkä semmoista omalle väelle välttämättä haluakaan käyttöön. Tosiaan se, mikä tässä on mielenkiintoista, on se, että Sempoon temppelin noin munkit itse käyttää, ihan oikeasti käyttää niitä kaikkia muita. Et se ei ole pelkästään lore-tekstissä mainittu asia, vaan ne ihan käyttävät niitä muita karkkeja, mutta Yasharikuan ei kyllä koskaan käytä. Jatketaan sitten ylöspäin, pitäisi päästä tonne vuorelle ja katsoa mitä sieltäkin löytyy. Noin niinku mitä muuta kuin koiria. Koiratkin on tietysti ihan hyviä ystäviä. Apina tippu niska, oh no. Koskaan ennen onnistunut jäämään ton apinan otteeseen tollain. Mä ajattelin, tällä kertaa mä haluan kokeilla, että mitä siitä käy, että onko se vaan isku vai? Siinä on ihan uniikki grabi isku näköjään animoitu sitä varten, että kyllä nyt on taas vaiva nähty. Apinoiden vuoksi. Ja niitähän täällä kyllä riittää. Tää apina homma on kyllä yksi pahuksen mysteeri. Mysteeri kyllä, ja katsotaan, jos mä löydän siitä jotain materiaalia, että mä voin lueskella ja selittää teille, että mistä tässä apina hommassa on pohjimmiltaan kyse, mutta yritän tässä vaan zoomailla, että onko tällä kyseisellä, tässä on joku tämmönen tilanne päällä näillä. Meillä on siellä kuoleva apina ja häntä auttava taro-jäbä. Yritin vaan katsoa, että onko tarolla kenties vähän panssaria päällä, että voitaisiin kokeilla sitä keihästä johonkin, mutta ei taida olla ja muutenkin helpompi vain juosta taakse ja hoidella pois alta. Mutta hauska toi, että näillä oli joku yhteinen hetki meneillään kuin ystävillä konsanaan. Nyt ollaan tosiaan täällä sillan toisella puolella. Tuolla oli toi hyrrä äijä ja sit hypättiin tonne. Vaan niin miellyttävästi yhdistyy nää kentät toisiinsa täällä kuitenkin. Niin joo, tää on tietysti, yritin hetken ihmettelin, että minkä takia me löydetään nimenomaan näitä kyseisiä Mibu-palleroita täältä, mutta sinänsä käy ihan järkeen, koska se näitä käytetään kuolleiden muistolle ja liittyy myös noihin punaisiin ja valkoisiin pinwheeleihin. Esineiden kautta tollaista tarinankerrontaa, mikä on aika cool.
Aika kans semmonen juttu, mitä harvemmin muuten näkee peleissä sitten, että esineiden asetteluilla olisi niin paljon väliä, että niihin kannattaisi kiinnittää huomiota, mutta FromSoft löytää taas tien. Tullaan vaan toisten tiluksille ja tapetaan toisten hienot kalat pois. Tämä on epäkohteliasta puuhastelua, tää shinobi-puuhastelu. Näillä on niin keskittynyt meininki, että ne ei edes huomaa, kun täällä kaverit kuolee ympäriltä, mutta otetaan me ilo irti siitä. Täälläkin vaan niinku massoittain tämmösiä. Tässä on tää, mistä mä puhuin sen Dojunin kanssa. Oho. Tuosta kaavusta. Sitten kyseessähän on kuitenkin selvästi Senpon temppelin kaapu, mutta vähän erityyppinen malli vaan kuin mitä noin kaikki muut täällä käyttää. Näillä on myös hauska toi. Oho. Huomannutkaan. Toi värme, toi tommonen paperipommi, mitä ne käyttää. Ilmeisesti Narutossa on niitä, koska Let's Play jäbät monesti mainitsee, kun mä oon nähnyt, että, tai kattonut, niin monesti sanovat, että Narutosta tuttu. Tämä on tietysti ihan somaa. Ja kertoo siitä, että jossain määrin perustuvat samanlaisiin ninja-mytologioihin tai miksei historiallisiinkin juttuihin, I don't know. Enpä tullut googlanneeksi, että onko paperipommit ihan todellista kulttuuria. Täällä meillä on niin bossiareenan näköinen keskushomma, että itkistä sille, että ei oo bossi. Tehoiks näihin tää? Ei samalla tavalla kuin niihin toisiin. Mut se mitä tän on esineen oikeesti tarkoituskin tehdä on siis se, että se käytetään vihollisen lähellä, niin vihollinen kääntyy ympäri ja sit voi heittää siihen deathblown, eli se on käytännössä keskiverto normi viholliseen vaan instant tappo esine, että tietysti se paradoksi on vaan siinä, että harvemmin sitä nyt normaalien vihollisten kanssa sillä tavalla on ongelmia, että tarvitsisi alkaa mitään erillisiä värmeitä siihen käyttämään, varsinkin yksi kuluttaa kolme noita spirit-emblemeitä. Onpahan yksi väline lisää meidän loputtomaan määrään. Erilaisia kikkakolmosia, mitä meillä on käytössä. En valita. Nyt mä en saa sitä edes toimimaan. Me ei ehkä ihan parhaaseen spottiin löydetty itteämme tosta. Ei olisi ehkä pitänyt suututtaa kaikkia kerralla. Se on ihan hyvä elämänneuvo tietysti muihinkin asioihin, mutta esimerkiksi tää jäbä käytti nyt ton. Se on nyt sitten Ungo vai Gokan vai mikäs toi nyt olikaan toi sininen sokru ja tuolla jollain toisella on akot päällä, eli pitää olla varovainen tai tulee turpiin. Näin ikään. No sokerit niin kauan kestä, että olisi ehtinyt hirveästi olla ongelmia. Sitten meillä on tää pääasiallinen äijä täällä. Elikkä kuolematon
kuolematon pappi jäbä, jolla on sitten toi tota valtava tuhatjalkainen. Se näyttää ehkä tästä, että se olisi sen kaavun tai hameen alla, mutta se on siis kasvaa hänestä itsestään kiinni, ja tää on se, mikä herättää nää henkiin. Ja tää on oikeastaan se Sempon temppeli isoin oma teema, on se näitten tämmönen keinotekoinen kuolemattomuus. Elikkä tää kuolemattomuus, mikä meillä on, tää Mikolta saatu Dragon's Heritage -kuolemattomuus, siinäkin on omat ongelmansa, mihin se Emma vihjas, mutta tää on, se on kuitenkin niin kuin se alkuperäinen versio. Mutta Sempon temppelin munkit ei päässyt käsiksi siihen touhuun, joten ne sitten rupes tekemään kokeita noilla tota siellä nuorennuslähteellä. Ja ne päätyi tämmöiseen tilanteeseen, jossa ne antaa tuhatjalkaisen, valtavan tuhatjalkaisen kasvaa itsensä sisällä niin, että tota saavuttaa sille omanlaisensa kuolemattomuuden sitten. Me ei tällä hetkellä pystytä kerta kaikkiaan millään noita tappamaan, niin annetaan sen nyt sitten olla, mutta hirveen karu sivutarina mielestäni tämä koko Sempon homma, ja se, mihin ne lapset liittyy, on oikeastaan vielä karumpi sitten. Elikkä Sempon tyypit oli tietysti täysin tietoisia siitä, että Divine Child tai meidän Kuro-sama on olemassa oleva asia, ja että sen kautta saadaan kuolemattomuus, niin ne yritti luoda itsekin semmosen tekemällä lapsille kokeita. Ja kuten noista kymmenistä lasten ruumiista näkee, mitä täällä on pyörimässä, niin se ei ole mitenkään ihan hirveän onnistunut koe ollut tähän mennessä. Karu juttu. Täällä meillä on tutun näköinen kaveri, jos muistatte parin jakson takaa. Sillä erotuksella toki, että täältä saa ensimmäisen palleron pois jo ihan näin vaan. Mutta sitten taas vastapainona silloin kaikenlaisia kavereita täällä mukana. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1. Ja uudestaan. Ei. Mut sitten. No, käy kai se näinkin. Mut sehän näis vähän on näissä fighteissa, että kun Sekirosta silloin, kun se julkaistiin, puhutaan niin paljon siitä, kuinka vaikea peli se on, mut sit kun sen oppii, niin nämä fightit on vaan niin lyhyitä ja niin yksinkertaisia, ja sit tulee vaan niin jotenkin kaikin tavoin hyvä fiilis siitä semmosesta masteroinnista, mikä siinä on meneillään. Se, että mitä täällä on meneillään, on sitten taas mulle kyllä täys mysteeri. Meillä on tää tuli, me nähtiin sitä savua siellä. Olikohan se viime jakson puolella, niin tuota katteltiin sitä savua, niin se tulee tosiaan tästä. Ja tää seinämaalaus on semmonen, mitä mä en koskaan ennen huomannut, niin mä en ole ehtinyt teille googlata, että mistä siinä on kyse. Ja minkä tän tulen kanssa on homman nimi, mutta jos ei vaan anneta pikkuasioiden häiritä, sillähän tästä selvitä. Ylipäätään se, että mikä näitten äijien kanssa on meneillään, on vähän mysteeri. Niitä kutsutaan siis tuhatjalkaisiksi myöskin. Mutta nää näyttää niin keinotekoisilta, raudalla vahvistetuilta tuhatjalkaisilta, että mä en ole ihan varma, mikä siinä on. Jonkinlainen kokeilu, juttu varmaan siinäkin, ja en ehkä välttämättä haluakaan tietää sen tarkemmin. Nää Sempon hommelit vähän semmosia. Tuo voi laittaa jojo-meemin siitä, sen jatkuu ensi numerossa meemin, mutta tota, tässä mä olinkaan hakemassa, niin jo tota. Koska koirot ei tykkää äänistä. Tajusin nimittäin tuossa joku hetki sitten, että jossain määrin aloitin tämän mun Let's Playn ihan senkin takia, että pääsee vähän testailemaan noita kaikkia erilaisia shinobi-värmeitä ja erilaisia tota
kaikkia combat-artteja ja muita, että voidaan testailla niitä ja tehdä tämmönen hidastemponen perusteellinen pelikerta, mutta tässä meidän pelikerrassa ei ollut varsinaisesti mitään hidastemposta ja eipä tullut hirveästi käytettyä mitään. Okay, come on, dog. Että tuota, tässä varmaan ryhdistäytyä sen kanssa ja testailla erilaisia juttuja. Siinä vaiheessa vaan kun tämän pelin osaa, niin niille ei ole hirveästi käyttöä, koska asiat kuolee, kun niitä lyö. Näin niinku kuvainnollisesti. Tietysti kaikkein tärkeä asia tässä pelikerrassa oli katella mukavia maisemia, että sikäli mitään ei ole vielä menetetty. Tässä on myös tosi hauska level design yksityiskohta, että tämä reitti, mitä mä oon menossa, tämä tämmöinen polku, niin tätä kautta voisi kipata sen kokonaan. Esimerkiksi sitten, jos sattuu tuolla ylhäällä kuolemaan ja haluaa äkkiä takaisin, niin tästähän sinne pääsee niin kuin suoraan tuonne huipulle, mutta meillä täällä Tehepero Playingissä ei tykätä skipata mitään kontenttia, niin mennään nyt sitten oikein pidemmän kaavan kautta. Ollapa kuulkaas kirves. Ja tota, se meni kerrankin hyvin. Osuin suoraan sen siihen kypärähommeliin. Paitsi täällä matkan varrella tulee yksi vihollistyyppi, jota me nähdään vaan muulloin vaan yhden kerran koko pelissä, että en haluaisi senkään puolesta tietenkään missata. Elikkä tää iso poika ison kilven kanssa. Ei sillä, että strategiat sitä vastaan eroaisi ihan hirveästi siitä, miten muita kilpihessuja vastaan tapellaan, mutta on siinä omat juttunsa. Esimerkiksi se, että se ei mitenkään tuhoudu yhdestä tietenkään, kun näin isosta pojasta kyse. Toinen poika tulikin takaa, mutta kahdesta iskusta se jo kuolee. Pesispoikia vastaan mä onneksi tappelen aina ihan mielelläni. Yakyu Shonen. Jee. Joban battaa. Yes. Tää on kyllä melkoinen mesta suhteessa siihen, että tässä ei ole bonfirea ollenkaan välissä nyt ennen sitten sitä ihan loppua. Jotenkin niin tottunut siihen, että tää peli antaa bonfireja vähän väliä, koska tää peli vaan toimii vähän eri tavalla kuin noin soulsit, niin tässä se ei ole semmonen ongelma antaakaan niitä pikkusen enemmän kuin normaalisti, mutta tää on se käytännössä ainoa väli tässä pelissä, missä mulla joka kerta tuntuu loppuvan noi estukset. Ja eikä vähiten sen takia, että tuolla on kunnon läjänoita. Vaikeita poikia. Katsotaan mitä keksitään. Mä ajattelin kokeilla shardijuttuja, jos niillä vaikka saisi jotain aikaiseksi. Ei kun molemmat lähti tietysti tulee. Oh man. Koska eihän mä nyt just pärjäsin yhdelle tollaselle, niin kahden kanssa pelleily ei nyt käy oikein kysymykseenkään. Okei, tota ei pysty tähtäämään. Tietysti ne nyt kääntynyt, niin sitähän saisi toisen pois tässä. Ai niin, mut siellä on takana vielä yks. Pelikin opettaa meille ton. Sitten se on vain ongelmaton
Mid-Air Deathblown kanssa, että näistä on aika vaikea lukea, että milloin ne oikein aikoo hypätä sillä tavalla, että me pystytään se tekemään. Voitaisiin itse asiassa tehdä taktinen perääntyminen nyt sitten kuitenkin tässä kohtaa. Mä en niitä tykkää kauheasti tehdä, koska menee aikaa ja menee energiaa odotella siihen, että ne kyllästyy tohon jahtaamiseensa. Mutta enemmän sitä aikaa menee tietysti siihen, jos vaan kuolee. Näin ikään. Tää viimeinen äijä mennyt kyllä anti-air death blowotaan, vaikka kävis mitä. Mä nyt pystyttäisiin tästä suoraankin tappamaan, mutta oh my god. Suoraan alas. Otetaan uudestaan. Onko se joku tietty hyppy, minkä aikana se pitää tehdä sitten vai? Toikin näyttää niinku hypyltä mun silmille ja toi nyt varsinkin. Mielenkiintoisaa. Tommi se ei ku hetkinen, en musta tainnut näihin vihollisiin kyllä koskaan. Tossakin ihan selvästi me hypättiin samaan aikaan. Pikkusen ehkä olisi ollut hiomisen varaa tuossa koko mekaniikassa, jos on näin pirun vaikea saada toimimaan. Muutenhan tää meneekin ihan hyvin näköjään, mutta come on peli, anna mulle mid-air deathblow. Mä tarvin sen mun YouTube-sarjaa varten. Ei sitten. Tuomitaan se täysin käyttökelvottomaksi tähän tilanteeseen, niin ei jää paha mieli. Näidenkin tappamisessa on järkeä. Mäkin ekalla pelikerralla saatoin juosta niistä kaikista kyllä vaan ohi, mutta siinä on järkeä, koska antaa tonssirahaa. Ja tonssirahaa on tässä vaiheessa peliä kuitenkin vielä aika paljon. Täytyy sanoa, että maailmassa on harvoja asioita, jotka yllättää niin paljon kuin se, että tää ovi aukeaa tältä puolelta. Just sen näköinen ovi, joka ei ikinä aukeisi tältä puolelta ainakaan, mutta ei levätä vielä, koska niitä kolmea poikaa ei tarvitse kyllä tulla takaisin. Täällä meillä on mielenkiintoinen hahmo. Elikkä käytännössä ainoa näistä tällaisista ötökkämunkkiäjistä, jolla on värit. Erittäin hyvä kysymys se, että eihän meillä tässä vaiheessa peliä oikeasti ole mitään varsinaista syytä tulla tänne Senpo-temppelille. Tootoi okata ga iru to kiita. Tootoi okata. Anno kono koto ja na. Mo koko ni wa oranu. Washi no se. Kuno in ni komotte shimo
Holy Chapter Infested. Tässä on montakin hyvää pointtia. Ensinnäkin tässä puhutaan siitä, että se miten nämä itse kokee tämän tuhatjalkaisasian on se, että ne on blessed by the worm. Eli niille se ei ole mikään semmoinen inhottava asia, vaan se, että heidät on niin kuin siunattu tällä madolla. Ja sitten tässä on toinen on tämä ajatus siitä, että kuolemattomuus on tie valaistukseen, mikä on hirveän mielenkiintoinen ajatus, koska Sempoon tavallaan ideahan on se, että ne on hylännyt sen ajatuksen valaistumisesta ja alkanut tavoittelemaan vaan sitä kuolemattomuutta, mutta se asia ei ehkä olekaan ihan niin yksiselitteinen, vaan siinä voi olla myös sellainen ajatus, että valaistumiseen pääseminen tuntuu niin vaikealta, että yksi ihmisikä ei riitä sen saavuttamiseen, joten sitten on lähdetty tavoittelemaan tämmöistä kuolemattomuutta, koska se antaa lisää aikaa onnistua siinä tavoitteessaan. Ja sitten taas tämä, että pitää valaistua, että ymmärtää, miksi ei voi kuolla. On tietysti sitten se toinen puoli tästä. Sitten puhutaan myös siitä, että Holy Dragon on lännestä kotoisin. Se on mielenkiintoinen yksityiskohta, siitäkin puhutaan vielä myöhemmin, mutta aika nopeasti ihmiset on tulkinut, että okei, siinä tarkoitetaan Kiinaa, joka tietysti on lohikäärme tarinoistaan myös tuttu, mutta muutamat yksityiskohdat viittaa siihen, että se ei välttämättä olisikaan nyt ihan just Kiina, mutta sinne päästään ehkä jaksossa 26 tai jotain, katsotaan sitten, mutta hirveän mielenkiintoinen. Wakatta. Se, että tää äijähän ei edes oo täällä, jos vetää Ashinan linnan ensin ja sit vasta tulee tänne, niin nää kaikki... No tän esineen tietysti saa, mutta muuten nää yksityiskohdat jää saa, mutta tämähän puhuu siis siitä tän paikan omasta Holy, tai siis Divine Childista, jota me ei olla vielä tavattukaan, mutta... Siihen viitattiin siinä, jos muistatte, kun Ashinan porteilla oli se mummu, joka puhui siitä Divine Childista, ja mä mainitsin, että ehkä hän ei puhukaan meidän Kuroosta, niin mä luulen, että siinä oli kyse nimenomaan tästä kyseisestä Divine Childista, joka tavataan kyllä jossain vaiheessa sitten, mutta kattokaa nyt tätäkin visuaalista asetelmaa, mikä niillä on tämän Buddha-patsaan ja tämän jäbän ja näitten kaikkien kanssa. Jos tää ei oo masterpiece, niin mikä on? Sillä mä en sitten tiedä, että kuinka paljon sillä on väliä, että tästä löytää Dragon's Blood Dropletin, että vaikuttaisi olevan aika tämmöisessä olennaisessa paikassa tässä Buddhan välittömässä sylissä. Että miten paljon ne nyt sitten Dragon's Blood ja Buddha liittyy toisiinsa ja vaan liittyykö mitenkään. Vai onko se täysin Sempoon tyyppien keksimä yhteys vai mikä tässä on homman nimi, mutta Sempo on vaan niin monella tavalla hirveän mielenkiintoinen paikka, koska niillä on tää nyt oma nuoruuden lähteestä lähtenyt ajatus kuolemattomuudesta, joka on sitten heidän kohdallaan toteutunut niin, että he ottaa tollasen heitä tavallaan väkisin hengissä pitävän parasiitin. Mutta kaikki merkit tuntuisi viittaavan siihen, että se parasiitti ei varsinaisesti estä heidän sitä semmoista normaalia elämäänsä, että kaikki pystyy edelleen täyttämään omia tavoitteitaan huolimatta siitä, että heidän sisällään asuu tämmönen ötö. Sillä tavalla, kun me tehdään syrjähyppy tähän suuntaan, niin mä muistin just, että me ei puhuttu siitä Robaato-jäbästä mitään, vaikka sehän on yksi olennaisimpia tommosia yksittäisiä hahmotarinoita. Jos muistatte vielä aikoina muinaisina jaksossa 2, kun me saatiin Robert Firecrackersit,
josta me tehtiin myöhemmin noin meidän omat Firecrackersit, niin mä puhuin siitä, että yrittäkää pitää Robaton nimi sitten mielessä, niin tää oli nyt se, milloin me vihdoin päästiin siihen asiaan, eli Robert oli siis pieni poika, joka tuli isänsä kanssa Japaniin, ja se pieni poika itse oli tosi huonossa kunnossa kuolemaisillaan, ja ne isänsä kanssa tuli Japaniin etsimään kuolemattomuutta, tai edes iän pidentämistä, mä en ole ihan varma kummasta, että siinä nyt on tarkalleen ottaen kyse. Ja se, että tää panssari Hessu tässä huutaa sitä, että huutaa Robertin nimeä kuollessaan, viittaisi mulle siihen, että tää on nyt se isä tässä kyseessä, ja mikä tässä todennäköisemmin on sitten tapahtunut kokonaisuudessaan, on se, että Robert on otettu ilomielin vastaan Sempoon temppelillä, joka on ilmeisesti maan kuulu kuolemattomuus kokeistaan, niin ne on päätynyt tänne lännestä Euroopasta pieni Robert isänsä kanssa ja tullut Sempoon temppelille etsimään ratkaisua kuolemattomuuteen, ja todennäköisesti Robert on sitten ollut yksi koe-eläimistä näille Sempoon temppeliläisille, ja tavallaan se tarina päättyykin sitten siihen. Täällä meillä on yksi värillinen jäävä myöskin. Palataan siihen 700 jakson päästä. Eli pieni surullinen tarina, ja jos se Robertin isä tappaa meidät, mitä nyt ei tällä kertaa käynyt, niin se mainitsee siitä, että hän on hankkimassa Robertille sitä nuoruuden lähdettä tai nuorentavaa vettä. Ja kaikki vaan niin visuaalisesti miellyttäviä. God damn. Täältä me tosiaan löydetään Sempoon omat taistelutyylit, ja se onkin ihan soturin munkkityyli on ihan ässä. Mut niin tosiaan se isä mainitsee siitä, että hän on etsimässä sitä vettä pojalleen, ja tavallaan se isällä ei ole selvästi mitään hajua, että poika ei enää ole elossa, ainakaan mä en usko, että se on elossa tässä vaiheessa. Mä luulen, että Robert on mennyt jo. Koska tää Divine Child, mistä me puhuttiin tossa, tää on muuten se pagoda, mistä puhuttiin aikaisemmin, niin vain yksi näistä koelapsista on onnistunut yksilö ja selvinnyt hengissä siitä koitoksesta, eli vähän pelkään, että Robertin taru oli kyllä siinä. Rips Robert. Pieni, mutta sitäkin surullisempi tarinan pätkä. Tää tietysti kertoo meille myös siitä, että Ashinan kuolemattomuustarut on niin maailmalla ja muuallakin niin tunnettuja, että ihan ulkomailta asti tullaan etsimään tähän ratkaisua, ja se on myös se syy, minkä takia Ashinaa pelätään sitten taas siellä tavallaan valtiollisella tasolla. Koska kuka nyt haluaisi mennä jotain kuolematonta zombiarmeijaa vastaan, kun pitäisi yrittää yhdistää koko Japani. Ei kukaan. Tää etene, mikä meillä on tässä, muistuttaa mua Kiyomizu-deran vastaavasta rakennelmasta, mutta en kyllä osaa yhtään sanoa, että onko ollut referenssinä siinä vai ei. Hieno temppeli kyllä, jos sattuu päätymään Kiotoon, niin suosittelen kyllä käymään, vaikka se onkin semmonen turistipesäke, niin ei se hyvää arkkitehtuuria tietysti poista. Sempoon temppeli tarina jää tähän, tää on aika jännä, että näinkin pitkälle tätä pystyy menemään tätä paikkaa ilman, että tätä pystyy koskaan menee loppuun, tai siis vielä. Meidän täytyy mennä Ashinan linna ensin, ja se toimii ikään kuin softblockina siihen, ennen kuin me päästään sitten täällä vetämään toi varsinainen bossifight, ja edistään tätä tarinaa, koska no, ehkä se on parempikin tietää, että mitä me ollaan täällä oikein tekemässä ennen kuin murrataan suojaukset ja tapetaan paikalliset. Kurkataan sitten Sempoon skillipuuta. Täällä on siis kaikenlaisia näitä, mitä noin Sempoon omat jäbät käyttää, mutta sitten täällä myös toisena semmosena tavallaan houkuttimena on se, että täällä on näitä Virtuous Deed, ja sen vastaava vielä parempi muoto tässä
Joka tarkoittaa sitä, että saa enemmän esineitä ja enemmän rahaa vihollisilta, eli käytännössä passiivisia bonuksia, ja mä oon henkilökohtaisesti passiivisien bonuksien suuri ystäväni. Näitä pitäisi kyllä lähteä pikkuhiljaa varmaan kerryttämään näitä kaikenlaisia temppuja. Voidaan ottaa vaikka toi alkajaiseksi. Nämä on myös hirveän hyödyllisiä, että jossain kohtaa pitää hommata nekin. En tiedä grindailenko vaan, onko se vaan sitten semmonen, että otetaan mitä otetaan ja katsotaan mitä käy sitten, mutta paljon meillä on noita skeilejä. Olisiko se aika tehdä syrjähyppy taas sinne? 4. Musta tuntuu, että me tarvitaan 5 ennen kuin meidän kannattaa mennä sinne takaisin, joten mä luulen, että tämän päivän seikkailut jääkin tähän sitten, ja mä luulen, että ensi kerralla saattaisi olla jo se hetki, kun me oikeasti mennään vihdoin se Ashinan linna, mutta katsotaan mitä käy. Onks meillä mitään uutta? Olisiko se sitten taas ensi kertaan?